Tervetuloa takaisin. Skulispäkki, tere tulemasta. Tervetuloa takaisin, seivataan peli. Tallennetaan. Mistä nyt ne höylät, vittu? Nyt ne satana höylät jonnekin muuten. Bowser Junior. Reaktori. Robot-reaktori. Kyllä tästä. Tässä on joku vitun outo glow vieläkin. On. Koka... So shiny! Megalex Moon. Kuulostaa vittu. Me ollaan varmaan jalassa. Niin toi varmaan Megaleg. Joo, mä vähän veikkaan kans. Mikä oli giveaway? No vitu jalat vai? Todennäköisesti. Tai sit toi kuu. Se oli kuu. Mikäs kaveri tää? Kuu! Okei, okay, se... What the fuck? Mitäs sä menet sinne alas? Aika julmaa. On. Hei, elämä on raaka. Vittu oikein. Tekin kuulosti tehdä Zeldalta, vittu. Ei mitään, pääsis mä... Voi vittu teidän kanssa. Get lost, punk. Get wrecked, son. Ai mä en voi vittu potkaista sitä. Se pitää oikeesti niinku heiluttaa huutsi vittu. Niin se, ne näköjään vittu piti potkii tonne alas. Jepa oli, ahead of your time. Oli. Pitää sitä välillä olla. Sitten. Puff. Milläkään vittu mä saan nää Infinite rikki? Spawns. Häh, spawnasko se? Oh! Aaaaaaah! Tolla! Yo! Destroy bitch. Them! Bitch! Bullet Bill, come on! Sieltä se tulee. Say, hey Bill, I have a story for you. Wanna hear it? It yo, goes boom! Yo, listen up, here's the story. Okei, eli... siellä on vielä elämä tuolla jossain. Sulla on yksi bitch. Wow. Noni. Billy. Vittu pitää mennä lähelle. Let's go, Bill. Hei, oh. Let's go, Bill. Kato hey. Mikä glow. Missä vitussa tuolla se elämä on? Sillä tulee terve hullu kilto silmässä. Ui on. Saatana. Joo, on sille hieman. Jaha. Jaa, se skommit sudoku. Kaveri streffas vähän. Saat sen putken paskaksi muuta. En mä tiedä, mutta mä haluan tuhoa tän. Pistä se putkiinkin paskaksi. Kokeillaan. Let's try! Is a tube? Nope. Okei, esimerkki. Nope. Mitä jos mä... hyppään siihen päälle ja... Ei mitään. Jasso! Mulla ei oo mitään, mä en pysty enää... pakoon. Juokse Mario! Nyt se hito pilli tulee tuolta vielä perässä jossain vaiheessa kuitenkin. Joo, se lentää tuo. Yhtäkkiä vaan napsahtaa kylkeen sellainen. Ja holy shit! Jaha. I wanna play a charade game. Mikä? Charade. Eli? Kuva-arvotus, tai tämmönen sana-arvotus. Aa, okei. Okay. But I would need my dad's help. Go get him, Megaleg. Ah, mä saadaan joku Grand Star siitä. Huh? Grand Star? Joo. Niin se ainakin sano. Holy fuck, onks vähän unfair fight, vittu? Ei. Mut eihän tois vittu nää sua. Ei. Okei, eli mitäs vittu mun pitäis tehdä tolle? Pari bullet-pilliä, uskon nyt. Vittu... Varmaan sun pitää... jalasta ylös, nonni. Mitäs sä lasket sen jalkas? Put your leg down, bitch! Put your leg down! Musta tuntuu, että ne hälyttää sut tonne päämajaan. Ehkä. Tuntuu vähän siltä, että ne tietää, että sä oot tulossa. Näyttääks tää jotenkin tutulta? Jollain tapaa. Eiks kaikki Bowser-kentät on tämmösiä? Vittu! What the fudge? Mä veikkaan, että mun piti... Missä se pitäis semmonen pytykki nyt tää tossa? Ne törmäs toisiinsa vai? Jep! Come on! Nice! Oh shit! More bullet bills! Hetkone. Hoplaa. Otetas kaikki. No, nythän se ei onnistu. Nyt sit toi... Pieni hetki. Mitä vittu? Pieni hetki. Rip toinen pulla vittu. No, jumalauta kun vittu mä en... Mä ajattelin se, miksi se toimii. Saatana. Tulee eteen. Noni. Bilit. Väistö. Liike. Oh, ekalla vittu. Tottakai. Jumalauta.
me viedään siitä se tähti ja se on siinä. Yes. Tai sitten ei viedä. Tää? Koko paska räjähti vittu. No. Sä olit sen päällä. Niin no. Mario Man of Steel. Mut kun Mario on jo kuollut mies, niin... Nyt kun tuolla se ollut kuolema. Niin. Ei ollut mitään. There is the black hole. Wee! Hei. Wing! Yksi kolikko. Worth it. Mario on aina iloinen, kun se saa kolikoita. Totta kai se on. Vittu, kyllä mäkin oon iloinen, jos mä saan rahaa. Joo. Holy shit, it's money! You got Grand Star. No, just. Muuten vähän vitun iso. No sen takia, se on varmaan Grand Star. Eikä se ole mikään vitun ministar. Niin, nyt sä oot uuden sektorin auki. Niin kuin tää Rosvo-sektoria. Niin kuin tää paska saa kato lisää voimaa. Niin. Class 5. Still no gasoline Supernova. For your spaceship. Kaikki kuolee. Joo. Tum. Hetkone. Hetkonen, mä taisin just nähdä jotain. Mitä sä näit? Mä näytän kohta. Galaxy Complete, mahtavaa, hienoa. High score, yes, mahtavaa. Bitcoin. Yes, hienoa, New Galaxy, upeita, mahtavaa. Fun siellä time. On se uusi observatorio. Oh, ai vittu. Mitä vittu sä hakkaat päälle? En mä tiedä, että hyökkää päälle. That ball of flame represents power of the Pauchaka. Pauchaka. Joo, Pauchaka. Okei, no niin, näytäs. Bla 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 bla, center of the universe. Ba ba ma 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 ma. Se sanoi oman lauseensa ja sen jälkeen se oli niinku jatko vaan suu. Suu vaan jatko käymys, perusnainen. No niin. Nyt se 5%, joka meidän katsojakunnasta on naisia, lähti just äsken pois. Unsubscribed. Tai siis toltahan se kuulostaa jokaiselle miehelle, kun nainen sanoo sulle jotain, sitten kuulet sen ensimmäisen lauseen, sen jälkeen loput on niinku täyttä utopiaa, että se vaan näyttää, että suu vaan käy, mutta mitään ei oikeasti tule perille asti. Mm. Okei, okay, millä vitulla mennään kartan? Onko se tämä vai? Ups. Ups. Don't waste your bits. Millä mä pystyn kattoo sitä muuta kuin tällä? Et mitenkään. Jumalauta. Niin, nähtävästi meiltä puhuttuu 4 Grand Staria ja sitten... Joo. The final grand one. Joo. Jep. Itse asiassa 5, koska tää aukesi just. Niin 5 puuttuu. Niin kai. Okei, hienoo. Hullu. Olisiko täällä taas joku nälkänen? Ei, kun täällä on vaan siis portaali sinne toisen observatorio. Niin toi tuolla. Dämä täällä. Damn. Hopla. Vai siis taas? Olisit varmaan voinut helpomminkin hoitaa. Niin, vaikka esimerkiksi tähän rappuset. Niin. Ei me ajateltu, että me tehdään susta tommonen... Mikä tää... Miksikä tätä nyt sanois? Piksi löydetään. Onks meillä 9? On, meillä on 10. Siellä on taas Bowser tommonen mestä. Niin tietenkin siellä on. Joka kentässä on. Space Chunk Galaxy. Kuulostaa kivalta. Nice. Otas mitä täältä löytyy. Fly to this galaxy. Siellä on Mario avaruusalus. Ove. Eikö nähnyt? Se oli siis en. Punainen. Mua ei pikku kuulee. Pull star path. Nyt tulee se mistä mä puhun sulle. Pull star. Sit kun niitä tulee monta putkea, se on vetämään. Aa joo, tää näyttääkin jo kivalta. Whoop-de-doo. Tää näyttää aivan uskomattoman hauskalta. Not. It's always fun welcome with Mario. To, welcome to the galaxy. Vähän niinku welcome to the family, mutta welcome to the galaxy. Tiesis. Joo, kyllä mä tiedän. Kyllä mä tiedän. Mä itseasiassa nappasin... mikäs vittu tää nyt on? Spotify. Premiumi. Ai sinäkin. Joo, mä ajattelin... Kun mä sain sen tota... Oh wait, mihin vittu mä oon menossa tonne päin. Mä olin menossa Ei mä en ollut menossa, kun vaan... Mun piti saada jotain tekemistä. Niin mä ajattelin, että vittu otetaan se... Viikon testi hetki ja... Joo. Ajattelin, että no... Ei mulla niinku... Niin suurta käyttöä ollut aikaisemmin sille
kun mä oon kuunnellut kaikki mun biisit MP3-sina vinampilla. Joo. Mut nyt kun liikkuu ton, mikä tän nyt on? Bussi. Niin, bussin kanssa, niin kävin hakemaan uudet kuulokkeet ja... Vittu. Tää on muuten väärinpäin nää vitu ohjaukset tässä. Mulle just hyvä. Joo, sul. Mulle just helppo. Invertti. Joo. Mut joo, rakennellu noit mun vitu playlistei nytte. Tossa PC:llä ja... Se on ihan vitu kätevää, kun pystyy kuuntelemaan sitten ton puhelimenkaan niitä. Ainoa huono puoli, että siellä ei oo ihan kaikki biisejä, mitä mä haluaisin. Muun muassa mun pelimusiikki on semmonen, että ei ihan niin paljon löydy mitä niinku, just OC-remikset, niitä on vaikeampi löytää sieltä. Mikäs vittu tää? Kanonin Mario yritästyttä. Joo, ei siellä kauheesti oo noita niinku vähän spessumpia. Niin. Mainstreamia lähinnä enemmäkseen taitaa olla. Niin, no siis perusmusiikkia löytyy. Näin. Mikä on ihan jees. Meillähän on kanssa Spotify Premium, ne on aina vittuille kuin Hanna, jos se menee fillarille duuni. Joo. Sitten mä tiedän, että se lähtee töistä, sitten mulla on Spotify auki koneen, sitten mä näen, kun se valitsee jonkun biisin, sitten mä laitan joku Macho Fantastico soimaan, sitten mitä vittu täällä tapaa. Mikä vitun Macho Fantastico? Spektiä. Mikä se on? Täh, siis sehän on niinku tollaista suomi, mitä vittu paskaa nyt sit onkaan, mutta... Mitä vittu tässä tapahtuu tässä kentässä? Ei mitään havaintoa. Noni, haluatko sä tippua alas? Mä taisin laittaa sen Itkisitkö onnesta biisin okay. kanssa samalla kun se just tuli villarille. Oli kuulemma revennyt ihan totaalisesti vaan, mitä vittua tapahtuu. Ei se kyllä mäkin varmaan. Ja toi on kans yksi, että jos niinku mäkin kuuntelisin musiikkia kotona enemmän, niin, tai jos musiikin kuunteleminen olisi semmonen, että sitä pitäisi, että mä tekisin sitä muutenkin kuin koneella. Tai koneen ääressä, että se soisi täällä, niin mä pystyisin puhelimella niinku sä vaihtaa biisiä. Niin. Jep. Et se on ihan nokkela systeemi. Saattaisi saada just uuden stationin sun mestoille. Vaikka toi joku, no niin, yllätys, että Captain Toad. Joo. Bitch. Come on! Onks se oma painovoima? On. On täällä oma painovoima. YOLO bro. YOLO bro. Da-da-da-da-da, Mr. Mario! As the brave captain of the Toad Brigade. Ai onks siellä vittu armeijakin? Vittu teidän armeija on paska. Hei, ne on sieniä, niitä tulee kun sateella vittu, tajuts? Niin, luulis et vittu silloin se just on niinku hyvä. Niinku, miettiä, että jos on niinku... Sellainhan Venäjäkin on onnistunut niinku suurvaltansa rakentamaan, kun niillä on sitä vitun jengiä, mitkä voi tappaa, mille voi antaa käskyä, että menkää sinne ja kuokaa. Jep. Mitä vittu nää? Grey Star. Joo. I have the power! Grayskull. Okei, kuinka paljon mun pitää näitä kerää? Niin paljon, että se peli sanoi, että tarpeeksi. Funny guy. Se on ihan vitu faktaa. Se on ihan vitu faktaa. No on se totta, no. Mut siis... Ei, no... Dude. Ei sitä kerrota missään. Pakko se, kerää niin paljon, että peli on tyytyväinen. Se oli retorinen kysymys. Joo, siinä tapauksessa. Eli me tarvitaan vielä yksi jostain varmaan. Mä oletan, että niitä tarvii viisi. Haluatko löydä vetoa, että kumpi se on? Viisi vai kuusi vai? Kuusi. Okei, eli tuolla on vielä yksi. Mutta en mä löy veto. Kun veto lyö, voi lyödä takas. Ei kun se on lyönyt ketään. Oot sä varma? Mikko? Et veto. Voi vittu taas tämmönen päivä. One of these days. Ai, mun pitää mennä vielä takaskin. Mahtavaa. Onneksi nämä kontrollit täällä on niin saatana hyvät tässä pelissä. Niinku parhaat kontrollit Mario-pelissä koskaan. Tuo vituttaa, mun pitäisi saada aikaiseksi aloitettu XCOM 2. Aa. Okei. Okay. Ai kun niin vittu, se tuli konsoleille. Joo, niin tuli se odottanut tuo mun koneella siitä asti, kun se julkaisti. Ai jaa. En mä ehtinyt aloittaa sitä. Ai niin, kaikki paljon muutakin. No. XCOM 2 on hyvä peli. Joo, näin mä oon kuullut.
Siis mä en uskalla aloittaa, kun mä pelkään, että se vie kaiken mun ajan. No, ehkä semmonen 20-30 tuntia. Vähintään. Niin, vähintään. Vähintään. Eihän se oo kuin viikko. Eihän se oo kuin viikko. Mut ihan hyvä. Viikossa läpi. High score update. Me vedetään taas uusia ennätyksiä täällä. Ja uskallaksi, just. Ensi kerralla. Ensi kerralla pelin muruissa. Siis nyt voidaan shaveata ensin. Voidaan vittu shaveata niin saatanasti. Katso tätä vitun sormea.